No niin, esittelepä sitten. Terve, hampaat on laskenut, hei Teemu. Siellä on Teemulla maistettavana poppamiehen synkkä salmiakki. No niin, otahan sieltä. Veikkaan, että tästä ei kyllä tule mitään, koska kaikki tuli minulle liian todistunut. Kyllähän tää vähän polttaa. Mutta kuvittelen, se on vaan pelkkä karamelli. Mulla ei kyllä mitään toleranssia niin tähän tulisuuteen. Ole helvetti. Tuskaset ilmeet on aina parhaat. Tää kurkkuu. Ai helvetti. En olisi uskonut, että hän näin tulista. Mutta eihän se ollut kuin 6/10, että niin. Niin ei tämän varmaan ihan. Semmoiselle, ketkä syöt silleen, niin ei varmaan kovin tulinaa, mutta. Itelle tämä on kyllä ihan kohtalaisen tulinen vastaan. Tietä kohdallinen suu. Joo, aika. Jos tämän yhden saa syötyä, niin on kyllä tyytyväinen. Olet tuota kurkkua sen verran, että. Herkkua. Oh, todella herkkua. Mitäköhän pitkään tämä pitää imeskellä, että tämä loppuu? Vettä tulee sitten. Kohta vähän. Maku tossa ei kyllä kovin pahattaa, joo. Niin kyllä, se ihan salamikiltä maistuu, että. Kyllä. Eikö tää muuten niin kuin verrastan tähän kurkkuun polttaa ihan helvetin paljon. Mm. Ja se kurkki siitä pikkuhiljaa se turtuu siihen. Että. Kyllä tää niin, rupeaa tottumaan sille, että ei tää niin kuin niin. Niin paha on, mutta tota. Mä näen, että kyllä ihan huvikseen kanssa. Ei muuten kotiin siihen sängyn viereen, vaan pussia. Siitä aina vähän väliä napsimaan. Joo, yöpalaksi kyllä. Tai aamulla, jos ei meinaa herätä, siitä ottaa pari suuhun, niin kyllä herää. Tänään paljon onko jönä. Ei, kyllä tähän tottuu. Ei tähän. Tää on rupeaa olemaan ihan.
se on se alkusokki siinä, mikä tekee se, että nyt. Joo, että ei järkyty, vaan niin kuin tämmöinen paniikki niin helpottaa huomattavasti vaan. Näin. Tuommoinen purssi on hyvä olla aina, kun saa vieraille tarjota. Että. Kyllä. Saisiko tämän pureskaa tuo ikänille? Ei ole enää paljon. Missä näitä myyä? Poppumiehen. Poppumiehen, joo. Niitä ainakin pystyy netissä tilata. Voisiko jo melkein tilata jotain? Vielä vähän tuli isompaa ja tarjota kotona aina kavereen. Niin. Tuosta muistaakseni on semmoinen hedelmäisempi versio. Sekin on 6/10. Niin tää on tämmösiä toritulisia sipsejäkin. Niinhän te... Pistää jotain sipsejä tarjolla ja sitten muutama semmonen tulinen sipsi sinne sekaan, että kuka saa tuota. No, se on vaan niinku manteli joulupuurot. Kyllä. Sinne meni. Kyllä. Ja herkkua oli. Kyllä, ei tuo ollut paha, kun tuon alun ohi pääsi. Joo. Vähän kurkussa polttaa, tai aika paljon helvetin paljon tuossa polttaa. Näin. No, siinä oli Teemun maistelu. No niin, ei muuta kuin morjesta vaan.